Yrittäjä. Miten tiedot liikkuvat yrityksessäsi? Joudutko täyttämään lomakkeita kerta toisensa jälkeen? Kuluuko taloushallinnon töihin liian paljon aikaa? Nyt kerromme, miten saat liiketoimintasi tiedot liikkumaan nopeasti ja saumattomasti, ja miten voit keventää raportointia ja arkeasi. Kaikki tämä tapahtuu tiedon automaatiolla ja rakenteisella tiedolla. Katso, miten rakenteinen tieto liikkuu ja mitä hyötyjä se yrityksellesi tuo. Kaikki visiot on testattu yrityksen digitaloushankkeen aikana tehdyissä kokeiluissa. Aloitetaan tilauksista. Kun esimerkkiyrityksemme Taunon T-paita Oy tilaa erän paitoja, Tauno saa verkkolaskun suoraan ostoreskontraansa. Kaikki tapahtuu ilman paperisia laskuja tai sähköpostin liitteitä, kun rakenteinen verkkolasku saapuu Peppol- tai Finvoice-muodossa. Ja jos lasku täsmää tilaukseen, tositteet voidaan tilioida automaattisesti kirjanpitoon. Seuraavaksi Tauno hyväksyy ja tilioi verkkolaskun. Kun verkkolasku on rakenteisessa muodossa, voit hyödyntää tilioinnissa automatisointia tai tekoälyä. Tilikarttana käytetään yleisesti käytössä olevaa ja standardoitua tilikarttaa. Kirjanpidossa tositet tallennetaan kansainväliseen standardoituun XBRL/GL eli Global Ledger-muotoon. Tämä tarkoittaa sitä, että kaikki verkkolaskut ovat esitystavaltaan yhdenmukaisia. Entä miten T-paidat ja niiden tuotetiedot siirtyvät varastosaldoon ja tuotekatalogiin? Verkkolaskun liitteessä tai linkissä voidaan jakaa tietoa, joka liittyy itse tuotteeseen, vastuullisuuteen tai tuotteen muihin ominaisuuksiin. Kun Ansan asuste haluaa ostaa Taunon T-paitoja, Ansa lähettää Taunon yritykselle sähköisen Peppol-tilaussanoman. Taunon yrityksessä varastosaldo tarkistetaan ja tilaus hyväksytään automaattisesti. Tauno lähettää Ansalle laskun. Ansan laskutusohjelma tunnistaa, että lasku vastaa tilausta ja hyväksyy laskun. Kun tilaus ja lasku täsmäävät, tarkistus ja tiliointi voidaan automatisoida ja virheet vähenevät. Rakenteinen tieto helpottaa kirjanpitoasi, sillä rakenteisessa muodossa olevia tietoja voidaan käyttää myös muissa yhteyksissä. Yrityksesi hyväksymä ja tilioima kirjanpitoaineisto toimii suoraan raporttien pohjana. Kun liiketoiminnan tiedonsiirto on automatisoitu, valmis, rakenteinen tieto on siirrettävissä suoraan viranomaisille, jolloin samaa tietoa ei tarvitse toimittaa useita kertoja erikseen, esimerkiksi verotukseen tai tilastokyselyihin. Manuaalinen raportointityö vähenee ja raporttien laatu paranee, mikä säästää myös yrityksesi työaikaa. Yrityksesi toiminta ja talouden tiedot ovat aina ajan tasalla, jolloin ennakointi ja päätöksenteko helpottuvat. Lisäksi säästät kustannuksia sekä työtä, kun tieto kulkee kerralla, nopeasti ja virheettömänä viranomaisten lisäksi myös muille tiedon tarvitsijoille. Kun otat käyttöön rakenteiset liiketoiminnan asiakirjat ja automaation, tehostat yrityksesi liiketoimintaa ja parannat myös kasvun ja kansainvälistymisen mahdollisuuksia. Ole edelläkävijä ja siirry liiketoiminnassasi rakenteisen tiedon käyttäjäksi.